Heippa, nyt maistellaan nyhtöjuttuja. Mulla on tässä 3 nyhtöpossua ja 1 nyhtökarjaa. Ekana nyhtöpossuna on Wigren Bullet Pork 250 grammaa, 4,60 €. S-Marketista kilohinnaksi tulee 18,40. Sianliha vesijodioitu suola, dextroosi stabilointi hapettumisen esto ja säilöntä. Ja Yrjö Wigren on valmistaja Tampereelta. Tää on vähän tällaista mössömäistä, no ei oikeastaan pahasti. Hyvä makusta, oikein mehukasta. Toisena Jemma Bullet Pork Barbecue, possu ja kastike, ainekset Bullet Pork, possun liha 55% Suomi, vesisuola, stabilointi, glukoosi, tomaatti ja sitten on tomaattisose ja tämmöinen kastike, missä on kaikki juttuja, chilijauhe, sakeuttamisaineen savuaromi ja tämän tuotteen on valmistanut Vähäsarja Oy. Tämä on säilyke. Vähäsarjan Bullet Pork Barbecue. Tämä maistuu nyt sitten sille barbecue-kastikkeelle. Eli oikeastaan ihan sama, mitä siinä kastikkeessa on. Tuo on niin voimakas tuo kastikkeen maku tuossa. Ehkä se on tarkoitus. Sitten mulla on Kivikylän nyhtöpossu 250 grammaa 4,49 €, 7,96 € S-Marketissa. Suomalainen porsaanliha, vesisuola, stabilointi, glukoosi, hapetuksen estoaine ja säilöntäaine. Tämä on selvästi kuivempaa kuin Wigreni. Maistuu selvästi possulle, eli sianlihalle. Hyvä selkeä rakenne. Tähän on nyt erikseen sitten tämmöinen barbecue-kastike. Maistetaan tätä Kivikylän barbecue-kastiketta. Tää on hyvä makuinen. Enemmän mun maku, ehkä kun tää maistetaan vielä tää jemma. Joo. Mutta ei me käydä tässä nyt tietenkään makuasioista kiistelemään. Sitten on vielä Golden Green yhtökaura Marrakesh. 399-2280 Kitimarketista. Maustamaton vegaaninen kypsä kasviproteiinivalmiste, entistäkin herkullisempi ja gluteeniton. Vesi, kaura 20%, minkä takia se on nyhtökaura, jos siinä on vain 20% kauraa. Herneproteiini, härkäpakkuproteiini, rapsiöljy ja maustekastiketti, jossa on sitten kaiken näköisiä mausteita. Tässä on kummallinen kokkareinen kuiva. Tämä olemus ja tämä oli pakattu vakuumiin. Tämä oli aina näistä pakkausta, tai saanut ilman aseita auki. Tämä on kuivaa ja maittuu pahvilaatikolle. Laitetaan siihen vähän tätä Marrakesh-kastiketta. Miksi se muuttuu. Tämä Marrakesh-kastikkeki on tämmöistä raemaista ja kuivan olosta.
Mutta nyt tämä maistuu niin kuin Marrakeshilta. Tuollainen intialainen olo tulee nyt tästä. Tässä on muuten tässä Golden Greenin kasviproteiinivalmisteessa niin ylivoimaisesti eniten energiaa. Tässä on 264 kilokaloria per 100 grammaa, kun näissä on noin 150. Otetaan vielä vihreä nyttöpossu. Hyvä vaihtoehto, jos tykkää tuollaista mehukkaammasta ilman barbecue-kastiketta. Jemma barbecue-kastikkeella. On niin voimakas tuo kastike, että sitä perusraaka-ainetta sieltä ei enää tunnista. Sitten on tää Kivikylä pulled pork. Hyvän selkeän makuinen. Sitten on tää Golden Green kasviproteiinivalmiste. Joka on yllättävän hyvä ton kastikkeen kanssa. Eli se vaatii kyllä ehdottomasti tuon kastikkeen mukaansa. Mun suosikki näistä on tuo Kivikylä. Se on selkeä, hyvärakenteinen. Ja siinä on mukavan makuinen toi barbecue-kastike. Mutta kuten sanoin, niin se on sitten taas makuasia. Ja huonojahan näistä nyt ei ole kyllä yksikään. Eli nämä on kaikki oikein hyviä nyhtöjuttuja. Mut hei, kiitti että olit mukana. Voit jättää palautetta ja pysytään kuulolla. Heippa!